C'est là qu'on peut durer pas. Mennäänkö tuonne vähän eteen? Tilanne selviää! Tää on huippua, tää oli se on ihan semmoinen se toi oma, mutta se nosti sitä edellä. Se toi oma, mutta se nosti sitä edellä, mikä olla se nostamisen. On kaksi koiraa. Se on kyllä tosi hyvä. Mutta on toisessa ranskalaiset. Se pysyy sieltä halussa. Ei se. Ei se koira ei se. Viekää nyt vaan ne kapuun. Ihan nyt, että saa vaan yhtään mitään. Ei, nyt ei. Se pitää olla veneellinen. Hyvä ihminen. Vielä kun ohjaaja sanoo, että ei tarvitse. Sä oot itse. No hyvä! Maulista korjaa. Niin, semmoinen. Toinen on ollut. Miksi? Ei. Oliko se kapulla linja yli? Tai siis katsoa, että tuli se korjaus? Siinä on se kästiä. On pakko ollut tulkita kyllä, että koira kävi kapulla linjaa. Se ei voisi olla. Hyvä, hieno. Ei saanut luntamaan. Ei saanut, ei äitinsä tytär. Toi oli äitinsä tytär, toi. Hyvä! Onko siskota? Sille ei opetettu, että ottaa takana. Joo, joku tuossa. Tseppiänne! Voi olla se 100 metriä se. Lama ei
Hyvä. Hyvä.